Do you know where your friends are? Somewhere around the coast, I think. And seeing as you're going around the coast, it's perfect. Alright, let's fill this bad boy up. Is it far away? No. I can drop you off to your friend if you want. Could you wait a second? I'm gonna go take a quick piss. Alright. Ihan hyvin ammut. No niin, no niin. Toinen nuu. Ei kun mä en tiedä kuoliks se vittu. Kuka tässä autos on? Kuka tää toinen autos? Kuka tää? Siellä on ketään. Onhan. Siin istuu kaveri. Se on tyhjä. Täs istuu jättä. Täs istuu kaveri. Sillä on kaupoita hattu päässä. Mä ammun sitä päähän. No en mä näe siin kyllä ketään.